Viikan kotistudiolta tuoteesittelyterveiset tällä kertaa tämmösen Quadlock kännykän pidike pyörätelin esittely on aiheena. Siinä kuin viime vai edellisellä videolla ilmoitin, niin mä tein tilauksen tämmöstä Quadlock puhelin pidikkeestä, mikä sen pyörään saa kiinni, niin nyt tuli postissa. Tuli tämä varsinainen kuori. Otan tämän auki, jos mä saan. Tämä on aika, aika napakka. No, käytännössä tämän näköinen, ihan niin kuin edellinenkin. Tämän värinen, tämä on musta. Täällä on vaan tämä kiinnikepaikka, eli mihinkä se tulee kiinni. Sitten on tämä varsinainen handlebar mount, mikä pyörän tämmöinen kiinnike, joka tulee puhelimeen, ja sitten tämä tulee tosiaan siihen ohjaustankoon kiinni, niin tämä on sitten se missä se lukitusmekanismi ja se hieno ominaisuus, joka vissiin pitäisi olla aika hyvä ja pitävä, ja tänne menee käytännössä kiinni, katsotaan, jos mä sen saan tuosta, jos semmoinen naksaus kuuluu, noin, nyt se on siinä kiinni. Sitten tämä, kun on puolipyöreen mallinen, niin tähän piti vielä ostaa sitten tämmöinen lisäosa, että kun tämä se on ohjaustaanko, se on mulla litusko tuossa servelossa, niin tämmöinen setti. Siinä on tämä puhelin, oli vähän ongelma, kun tämä on A52 malli, sitä ei ollut suorasta koteloa. Mä selvittelin, niin tämä S20FE on niin kuin kooltaan sama kuin tämä A52, niin ostin sitten sen. Tän hinta oli 35 €, koko setin yhteensä 70, ettei nyt ihan ilmasta. Mutta haasteita sen puolesta, että jos joskus vaihtaa puhelinta, niin sitten pitää tämä tausta tosiaan niin vaihtaa. Ja niin on tietysti hinta aina, mutta tämä pidike muuten varmaankin, niin saattaa mennä vähän pitemmän aikaankin käytössä. No, nyt se on siellä kiinni. Laitan tuohon pyörään seuraavaksi. Tämmöinen tietysti sininen väri oli nyt tässä sitten se tärkeä ominaisuus. Mennään pyörälle. Tällä viisi on laitettu nyt tähän ohjaustangon, tähän lituskaan kiinni semmoisella jatkopalalla. Ja täältä sitten kun otan sen puhelimen, niin sitä vähän kääntää jompaan kumpaan sivuun, niin se pitäisi siitä sitten naksahtaa ja noin niin kuin kuuluu. Ja sitten kun vedetään alaspäin, niin se vapauttaa sitä lukkoa. Sitten pidän kameraa kädessä, niin ehkä en saa jo. Ja kyllä se aika napakasti on tässä kiinni. Nyt oli kumilenksulla vaan tää, että näin saisi nippusiteilläkin kiinni tämän, niin vaikka harrastaisi vähän jotakin tärinalajia, eli maastopyörää ja muuta, niin pitäisi hyvin pysyä kiinni. Oli myös vaihtoehtona laittaa niin tämän näköiseen puhelin kiinni, mutta kun mulla on tässä jo matkamittari, niin ei sitten en päättänyt sitä, vaan tähän, niin kuin, onko tämä siis Temmi, kun tämä on nimeltä, niin tähän tulee kiinni. Täältä on konehuoneelta päin, eli ohjaustangosta päin, se näyttää sitten täältä. Tuossa on tosiaan pyörän mittari ja tässä on sitten puhelin ja täältä saa sitten sen Stravan vaikka käyttöön ajon aikana ja voi sitten musiikkia kuunnella. Tosiaan tuolta, katsotaan lähteekö se irti kuinka helposti yhdellä kädellä. No, en tiedä, se varmaan kaksi käsiä, että tarvitaan. Tosiaan niin täällä pitää niin kuin tätä osaa palikkaa niin kuin alaspäin siirtää. Itse kääntyy puhelin ja lähtee pois. Jommasta kummasta sivusta kääntämällä niin naksahtaa aika kovaa. Tai no ei nyt kovaa, mutta tuota alas ja näin, niin sitten se irtoi. Aika tukevasti pitäisi tosiaan pysyä siinä kiinni. Se miten kiinnostuin tuotteesta, niin näin joskus netissä, varmaan Facebook mainosti. Joku pyöräilijä, maantiepyöräilijä käytti, joku entinen ammattilainen. Ja aika kätevästi sai sen napsautettua irti ja
nimenomaan, että se on niinku tukevasti siinä kiinni, niin ilmeisesti se on tämän Quadlockin valtteja. Toki hintaakin on, että varmaan halvemmalla saisi vastaavanlaisia systeemejä, mutta nyt se on siinä kiinni sitten ja se vaatii sitten seuraavaksi testiajoa. Aikaisempi vastaava kotelo mulla oli tällainen. Sinne sai sujautettua pienemmän Huaweiin puhelimen, mutta tää on jo sen verran 15 senttiä vissiin korkea, että tää ei enää puhelin olisi tänne mahtunut. Yksi toisen, minkä huomasin, niin täällä ihan nää ei satu kohille, eli tossa ei vissiin tuo kuulokeliitäntä ihan saatu. Jos kuuntelis latauspistokkeeseen menevällä johdolla, niin sitten se ainakin toimis, että vähän niinku lisää haasteita. Langattomat niin nappikuulokkeet toki löytyy, mutta niissäkin mulla on vähän ongelmia, että ne ei oo no vanhoja ja toinen ei välttämättä toimi, jos toinen toimii, niin vielä pitää vähän säätää, eli ostaa varmaan uudet langattomat nämä kuulokkeet tähän tässä lenkille. Jees, kohta päästään liikkeelle. Tässä on vähän säröä tässä lasissa, mutta ei anneta sen häiritä. Tää on Stravaa ja sitten Rekordia. Sitten tästä lähtee tekstiviesti jollekin, jos mä lähden reenaamaan. Mutta tää sitten käynnistyy. Tuossa sitten voi Spotify tosiaan kuunnella samalla, niin kuin kuuluu. Ja tämän nimenomaan tämän kautta, tämän Stravan kautta. Noin, lenkki lähti ja kaksi mittaria mittaa lenkin pituutta. Riittää kyllä näitä nettikaapelin kaivauksien vuoksi tehtyjä tommosia kaivauksia. Niitä on Jyväskylässä paljon. Musiikki kuuluu. Tai jos kuuluu.
uusi quadlockin sitten on kiinni. Näillä mennään jonkun aikaa. Jaha, ei näköjään lenkkiä ilman, että kastuisi. Nyt on käytännössä joka lenkillä kastunut. Kohtuu pieni kuuro ja lenkikin pysyy. Juu, vajaan puolentoista tunnin lenkki. Musiikki kuuluu. Kännykän kaiuttimista. Mutta ihan hyvin asfaltitiellä pysyy ja pysyy varmaan kyllä muutenkin, vaikka vähän täryttäisi. Tuo lukkomekanismia pitää vielä vähän harjoitella. Meneekö se niinku... No joo, tonne alas pitää painaa. Ja... Näin, että menisikö yhdellä kädellä, niin en ole ihan varma. Pitää vielä vähän harjoitella, että mistä kohti se menee. Tuo kaksi kättä taitaa vaatia irrottamiseen. Tämmönen magneettia varmaan tässä on tää. Et se ottaa niin tehokkaasti kiinni sitten tähän myös. Tämmönen käyttöesittely ja lyhyt pyörälenkki. Kotia sitten videon tekoon ja näin poispäin. Morjesta, morjesta.